Morja, morja, ei meikäläisten nimi on Jon Vlogs ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video aiheena, että milloin uutta videoa? No nyt tulee uutta videoa. Joo. Mä tajusin, että et mä en oo tehnyt yhden päivän mitään videota. Siinä on sen syy, koska mä olen nyt alannut livestriimaamaan kännykällä, koska YouTube on antanut luvan nyt striimata. Mutta tänä jo kuin monen päivä, 8. tammikuuta. Meillä ei eka viikko tammikuut jäljellä. Mä en tajua, miksi mulla on tullut vähän ja videota. Kai nyt, kun mä olen tykännyt vaan live streamata kännykällä. Kun kerrankin voi. Mun pitäisi olla nukkumassa. Mutta valvota nyt, kun on viikonloppu ja joo. Sori, että ei ole vähän tullut mitään videota tämmöistä tavallista videota, että tullut vaan striimejä. Nyt tulee uutta videoa. Pitkä sitä aikaa.
työmatkoilla voisin ehkä kuvata videoita. Jos mä tykkään enemmän striimata nykyään, niin voisin välillä vaikka kuvata. Joka päivä tulis striimejä ja sitten joka päivä videoita. Tai aina silloin tällöin. Mä ajattelin sulkea taas, tai suljin kommentit taas, koska tajusin, että mulle ei niinku mulle loppujen lopuksi harvoin kommentoida, niin ehkä sen takia. Joo.
sohvautunut eläimet. Se oli niin kuin tässä se salkkarit tämän kauden eka viikko. Joo. Vähän pitkästä aikaa videotakin kuvataan ja... Joo. Niin. Eiköhän tämä video alkaa olemaan nyt tässä. Se on moikka moi!